olen Jenni ja näytän, kuinka tehdään vino-ranskalainen letti omaan päähän. Otan hiuksia tästä reunasta, jakauksia korvan välistä ja jaan tämmöisen kourallisen hiuksia kolmeen osaan ja lähden letittämään reunalta keskelle ja reunalta keskelle. Ja sitten mä lisään tähän oikeanpuolimmaiseen suortuvaan hiuksia ja siirrän sen suortuvan keskelle. Ja sitten mä lisään vasemmanpuolimmaiseen osioon hiuksia ja siirrän sen osion tuonne keskelle. Ja taas oikeanpuolimmaiseen lisään hiuksia ja siirrän sen paksunnetun osion tuonne keskelle. Ja vasemmanpuoleiseen osioon lisään hiuksia ja siirrän sen tuonne keskelle. Ja samaan malliin. Mulla on kädet vähän eri lailla kuin silloin, kun mä letitän jonkun muun hiuksia. Eli mulla on tälleen peukalot alaspäin. Ja sitten mä tälleen silittäen ja kokeillen varmistan, että kaikki hiukset tulee mukaan. Eli mä käytän sormia ja koko kämmentäkin siihen, että mä varmistan, että kaikki hiukset tulee tuolta mukaan, koska mä en tietenkään näe tänne pään taakse. Eli täältä mä haron näitä hiuksia ja silitän ja lisään ne tuohon reunimmaiseen osioon ja siirrän sen osion tuohon keskelle. Ja samaan malliin tänne niskaan asti. Ja jossain vaiheessa mun oikea käsi ei enää taivu tonne kauemmas. Eli siinä kohtaa sitten pitää ottaa tiukka ote näistä suortuvista ja muistaa, missä kohtaa on menossa, kun tekee pienen käännösliikkeen. Elikkä tässä kohtaa mä nappaan ne kaikki yhteen käteen ja tuon tämän oikean käden tänne toiselle puolelle. Ja muistan, että mulla oli seuraavaksi vuorossa tämä ylempi osio, eli siihen lisätään hiuksia ja siirretään se tuonne keskelle. Ja sitten täältä alhaalta keräilen kaikki hiukset mukaan pikkuhiljaa, eli lisätään alimmaiseen osion hiuksia ja siirretään se alin osio tuonne keskelle. Ja sitten taas ylempää otetaan hiuksia. Lisätään se tuohon reunimmaiseen osioon ja siirretään se reunimmainen osio keskelle. Kaikki hiukset kerätään mukaan ja aina yritän pitää yhdessä kädessä aina kahta tosi tiukassa kahta osiota ja sitten sen kolmanteen osioon toisella kädellä lisäilen hiuksia. Ja kun kaikki hiukset on kerätty mukaan, niin vielä varmistan, että sieltä on kaikki haituvat siinä letissä. Tuolta reunastakin noin kaikki pienimmätkin haituvat tulee siihen lettiin mukaan. Ja sitten letitän kolmella osiolla loppuun saakka tämän letin.